se oli? Mikä numero? Norsuni osaa lentää. Norsuni osaa lentää. Se on muurahainen. Olen ollut kolibri. Olen ollut kolibri. Käärme. Käärme. Ja maharaja. Missä ovat puuhevosenne? Aseenkantajat, teltan pystyttäjät ja posetiivarit. Itkimme kaupunginjohtajan astuessa alas menevään hissiin. Luukku hänen perässään sulkeutui. Ja se sinetöitiin. Geosynkronoidut magneetit ja aivopestyt kamikatselentueet ohjusiskureineen kurovat tänään menneisyytemme virheet vihdoinkin umpeen.